Terve! Ajate, mitä mä keke nyt tekee täällä. No mä teen tätä penkkihommaa, mistä mä oon maininnutkin, että kuskin puolelle vanin penkki alkuperäisiin kiinnikkeisiin ja toiselle puolen sit se kuskin penkki tulee apparin puolelle. Eli tässä on penkin alusta, mikä on niinku kuskilla samanlainen, apparilla samanlainen, paitsi siinä ei ole tää käsijarru homma pistehitsillä tehtaalta mennessä tossa, niin ne on, siinä on alkuperäiset kiinnikkeet, käy myös se, että kolme istuttavan tilalle, kun ottaa sen alustan pois, niin saa myös tämän kaksi istuttavan siihen bolt on, ja sitten missä on alkuperäinen kahden istuttava, niin saa myös kolmen. Että ne menee tollain. Ja tähän näihin reikiin Ali teki raudat, niin sai sitten ton vanin penkin. Niin näytetään tässä. Elikkä tässä on penkki. Tässä on alkuperäinen, se on itse on madaltanut. Sitten tulee siihen pulteellakin, samalla pulteella millä penkkikin tää, ja sitten on vähän vanin penkki, nyt se on hyvä ajaa, ja sitten tulee tonne, että siinä on siivoamista, kun otettu massoja pois sun muuta, niin ja tuolla hitsattu toi etunurkka, niin mä vedän vielä sen karvalaikalla puhtaaksi ja sitten maalit päälle, sinkkimaalia siihen. Mä nyt tän imuroin sisältä kaikki pois ennen kuin matot tulee ja muutakin, niin pitää sitä katsoa ja ihmetellä, niin sitten jostain seuraavasta vaiheesta teille. Mutta nyt mä otan imurin käteen ja alan sillä sutkuttaa, niin se ei varmaan ketään kiinnosta tässä vaiheessa, niin katsotaan seuraavaa kohtaa. No niin, nyt mä oon täällä toisella puolella, niin mä puhuin niistä penkireistä. Kato, niin tossa on kaksi. Sitten tässä on ne, mihinkä se tulee, niin tulee noista omistaansa. Ja tuossa näkee ne samat takareijat justiin. Ja tässä kun on hitsattuja, niin on vähän mennyt ruosteja, kun joutuu sen kaasun viemään ja kengät jalassa ynnä muuta, niin noin käyn piikki siellä läpitte ja tosta irtoi ruosteen pyyhkäse ja imuroitten ja ihmettelen ja sit vedän vähän muolia, niin katsotaan mitä mä saan aikaan muuta kuin sanomista. Sinnepä vaan sitten seuraa. Todi! Maalin käry on kauhea ja seuraavaksi katselemme minkälaista apumiehen puolella ovat sisätiloissa. No, siitä seuraamme maalin kärrystä seuraavaa. Todi! Nyt sitä olisi maalattu. On kunnon pohjavärit siellä. On sinkkimaali ja muuta. Ja kun on putsattu, niin kyllä siellä kelepaa katsella sitä. Että kyllä se pikkuhiljaa. Nyt vaan viikko ottaa, että se kuivuu, ei vaan. Kuuma ilma puhallin on hyvä, kun sillä kuljutteluu. Ja tuossa hän on valmiina, odottaa se alusta sitten. Tulee pulteille kiinni siihen. No ja käännetään hän oikein, noin. Hienosti. Mut ei vaan. Mä laitan sit vielä viimeisen, kun se on kiinni paikallaan siinä. Ja pitäis tonnekin vähän laittaa nyt kattoo niitä asioita, mitä meinasin, niin siitäkin tulee. Ei vielä kaikki, ehkä ensi kerran. No, kyllä se tästä ja ovipahvikki saa jostain vaiheessa. Palataan seuraavaan. Nyt olisi sitten kekellä penkki apparin puolella.
säädöillä oleva. Tuosta on yhdellä kerää huono ja kuskijakkara siinä, mutta kas kummaa kävi taas, että lähti mopo käsistä. No, ei siinä mitään. Mitä mulla on pitänyt, niin tossa on toi kattoosa verhoilu siinä, niin se otetaan pois syy, tai otin pois syy. Tossa on pelkkä pelti, kondensiovesi, kato se hikoilee, niin sit se valuu siihen, niin mä eristän tossa, niin nyt mä teen seuraavaksi vahvista tohon sapluunaan, että saa ton väliin täytettyä, ton saa ihan yhtenä mittana sinne, niin saa eristettyä ja johdot sieltä jemmaa ja ton mä maalaan tummemmalla. Vähän samaa tyyliä kuin tää takana, niin ei ole niin pahan näköinen, mutta tää on nyt tällä, nyt tässä on kaksi singlepenkkiä ja me like. Tee mitä. Heitä yläpeukko, jos tykkää, talapeukko, jos et tykkää. Ja jos on uuskattoja, niin tilaa kanava. Täällä on kaiken näköistä kivaa tallitouhuja mun muuta elämästä koheltamista, mitä tämmönen aivoinvaliidi ja liikuntarajoitteinen tekee. Ja muuten tupekeijo.fi, sieltä löytyy kaiken näköistä. Käykää tsekkaa. Mutta ei mitään, mä lähden kahville, ei muuta kuin. Se on hojo hojo.